No niin, morjestas taasen. Kesän jälkeen webinaarisarja jatkuu ja meillä olisi tänään aiheena datavetoiset asiakirjat ja sitten metadatan tuonti asiakirjalle. Ja mä tähän alkuun pikkusen näytän meidän nettisivulta noita meidän webinaarikoosteita. Niin otetaanpas tuosta nettisivut esille. Elikkä meillä on täällä kamele.app-sivustolla, niin täältä löytyy resursseja kohta ja täältä sitten webinaarit. Ja tänne on tosiaankin nyt kerätty kaikki webinaarisarjan webinaarit ja ne aiemmat webinaarit, niin se eka webinaari liittyy tuohon Commonin ideaan ja mahdollisuuksiin. Käytiin sitä läpi ja sitten mietittiin älykansiota ja sitä prosessia, että miten organisaatioasiakirjamalleja tuotaisiin sitten Commonwealthiin ja saataisiin niitä raakana tuotua sellaisenaan. Ja sitten lähdettiin niitä sitten tuossa kolmannessa webinaarissa vähän jalostamaan, muokkaamaan sitä käytettävyyttä ja yhtenäistämään. Ja nyt sitten tänään tosinkin katsotaan sitten enemmän sitä metadatapuolta ja dataosuutta sitten asiakirjasta. Ja tosinkin nämä kaikki aiemmat webinaarit löytyy täältä web-sivuilta. Ja itse asiassa Jarkko teki tuossa jo tähän metadataan liittyen tällaisen webinaarin sekä suomeksi että englanniksi, niin nämä mukavasti täydentää nyt sitä, mitä tänään katsotaan. Että meidän tulokulma on tänään ehkä enemmän tavallaan sen asiakirjan asiakirjamallin jalostamisessa, eli että miten sinne sitten lisätään niitä metakenttiä, ja Jarkon osuudesta käy ehkä vähän teknisemmin sitten esille se, että miten niitä juttuja tehdään. Mutta katsotaan me tänään ehkä enemmän asiakirjamallin jalostamisen näkövinkkelistä. Niin tämmöinen systeemi tällä kertaa. Ja mä nappaan ton kameran tuolta pois, niin päästään taas keskittymään itse sisältöön. Ja nyt sitten, jos me ajatellaan sitä asiakirjojen metatietoa, niin meillähän on nyt tämä uusi asiakirjastandardi viime vuoden kesäkuulta. Ja tässä asiakirjastandardissa itse asiassa jo korostetaan kovasti niiden metatietojen merkitystä, eli pyritään saamaan asiakirjoille vähintään perusmetatiedot ja sitten mahdollisesti jotakin lisämetatietoja. Eli niitä perusmetatietoja on sitten asiakirjatyyppi, asiakirjan päiväys, laatimista ja valmistumispäivämäärä, sitten asiakirjan yksilöivä tunnus, vaikkapa tarjousnumero, ja sitten asiakirjan luottamuksellisuus. Ja perusmetatietoihin kuuluu myöskin asiakirjan aihe, eli konteksti, mihin se asiakirja liittyy, ja sitten asiakirjan pääotsikko. Eli nämä 6 ekaa metatietoa nyt ainakin pitäisi löytyä asiakirjoilta. Ja sen lisäksi toki sitten laatijan nimi, laatijaorganisaatio on aika tärkeää, että tunnistetaan, että minkä organisaation asiakirjasta on kyse. Ja nämä metatiedothan menee perinteisesti asiakirjassa asiakirjan ominaisuustietoihin vähintään. Esimerkiksi pääotsikko, titli menee sinne, on yksi saavutettavuusvaatimuskin. Mutta sitten varsinaisesti niin ne metatiedot pitäisi tietenkin saada sitten asiakirjan metatiedoksi vaikka SharePointiin tai asiahallintaan siirtymään. Ja siinä sitten pitää jo rakentaa sitä asiakirjamallia sillä tavalla, että ne metatiedot määrittyy sitten ja pystytään viemään sitten eteenpäin asiakirjasta sinne järjestelmään, mihin se dokumenttikin sitten päätetään tallentaa. Eli tätä metatietojuttua voi perustella vähän sillä standardivaatimuksella, ja sitten toisaalta niin se on ihan semmoista makes sense-tyyppistä, eli kyllä me halutaan tietää, että mihin asiakkuuteen asiakirja liittyy, tai mihin asiaan se liittyy, tai mihin projektiin se asiakirja liittyy. Eli
nämä on ihan perustietoja asiakirjasta. Ja nyt lähdetään katsoa, että miten sitten sitä metatietoa saataisiin sinne asiakirjalle niin kuin teknisesti tuotettua, mutta sitten ehkä tässä webinaarissa erityisesti, että miten käyttäjä saataisiin innostumaan sen metatiedon valitsemisesta ja ajan tasalla pitämisestä. Eli enemmän taas semmoinen käyttäjänäkökulma. Hyvä. Mennään ensin tuonne Word-puolelle ja muistellaan vähän, että miten niissä aikaisemmissa niin webinaarissa, mitä se oikein niin tuli tehtyä. Eli nyt kun me toimitetaan Camionia asiakkaille, niin meillähän on uuden asiakirjastandardin mukaiset perusasiakirjamallit heti Camion tilissä valmiina. Me muokataan ne sitten asiakkaan ilmeelle ja asiakkaan niin määrityksiin, eli kirje, tuommoinen yleisasiakirja, kokousasiakirja, esityslistappöytäkirja, muistio, niin nämä löytyy niin suomi, ruotsi, enkku versioina niin vakiona. Ja sitten on niitä liiketoiminnan tai toimintojen omia asiakirjamalleja vähän niin kuin eri kategoriassa tai tämmöisessä kansiossa. Tuossa on vaikka myynnin dokumentaatiota ja sitten tuolla oli esimerkkejä muutamia projektiasiakirjoja. Ja jos me ajatellaan niin myynnin asiakirjoja tai projektiasiakirjoja, niin myynnin asiakirjassa aika todennäköisesti pitäisi kertoa, että mihin asiakkuuteen se asiakirja liittyy. Ja sitten projektissa, niin, että mihin projektiin ja asiakkaaseen dokumentti liittyy. Niin silloin pystytään nopeasti löytämään ja käsittelemään sitten projektien ja myyntiprosessin asiakirjoja. Ja sitten totta kai projekteissa tehdään muutakin kuin projektisuunnitelmaa, siellä tehdään projektimuistioita, määrittelydokumentaatiota, hyväksyntäpöytäkirjaa, mitä kaikkea projektimalliin sitten kuuluukaan. Ja nyt mä ajattelin sitä silleen, että me voitaisiin ensin katsoa toi perustoteutus, että miten noi perusasiakirjamallit on tehty, mutta sitten me voitaisiin tässä webinaarissa kopioida tuosta muistiomallista sellainen projektimuistion malli, eikä lisättäisiin sitten sen projektimuistiolle sitä projektin dataa, asiakasdataa ja projektidataa ja katsotaan sitä, että miten saataisiin sitten käyttäjä houkuteltua semmoisen projektimuistion täyttämiseen. Eli aloitellaan vaikka tuolla muistiopohjalla. Eli kun me aloitetaan muistion tekeminen, niin meillähän on täällä nyt sitten esimääriteltynä asiakirjatyyppi ja sitten kuluva päivämäärä. Luottamuksellisuutta tähän ei ole odotusarvoisesti määritelty, eli tämän käyttäjä joutuisi valitsemaan. Ja sitten kokousnumerolle niin, on määritelty sillä tavalla, että tämän kokousnumeron eteen tulee tuollainen kokousnumero seliteteksti. Eli uudessa asiakirjastandardissa kovasti korostetaan silleen, että pyritään tekemään metatiedotkin saavutettaviksi. Mä tarkoitan siellä sitä, että jos meillä on pelkästään siellä asiakirjastandardin mukaisesti sen päivämäärän alapuolella kokousnumero, niin se ei oikein kerro ruudunlukuohjelmalla asiakirjan luettaessa tai muutenkaan, että mikäs ykkönen tai kakkonen tai kolmonen tuossa oikein on, niin on parempi tavallaan, että siinä lukee sitten se kokousnumero sana siinä edessä. Ja nyt tässä on ohjeistettu sitä käyttäjää, niin että kirjoita vain pelkkä kokousnumero ja nyt se uskaltaa kirjoittaa sen pelkkä ykkösen. Aihe, niin se on sitä kontekstitietoa. Tässä voisi ajatella silleen, että on joku projekti XX. Ja sitten tämä olisi vaikka aloituspalaveri ja sitten vaikka 11.8.2025. Ja sitten tähän kirjoitettaisiin asiakkaan nimeä, taisi asiakas X ja taas projekti Y vaikka. Eli tämmöisiä tietoja niin löytyy tähän muistion, tämmöisen vakiomuistion niin tietomalliin. Ja nyt jos me ajatellaan tätä, että me tarjotaan käyttäjille muistioasiakirjamalli, missä kysytään niin kuin hirmu paljon erilaisia asioita, asiakkaita ja projekteja sellaisia, ja
sitten kyse on kuitenkin vaikka jostain sisäisestä viikkopalverista, niin tämä ei oikein tunnu kauhean mukavalta sille käyttäjälle, että sillä on ylimääräisiä kenttiä ja niin edelleen. Ja sen takia todennäköisesti me haluttaisiin tehdä projekteille oma muistiopohja ja sitten täältä ehkä jopa poistaa sitten näitä asiakas- ja projektitietoja ja tehdä tästä semmoinen niin yleismuistion kaltainen ja rakentaa sitten se projektimuistio niin erikseen. Mutta katsotaan vaan millainen tästä tulee. Eli täällä on nyt tehty sitä hommaa niin, että tänne on tuotu asiakirjatyyppi, päivämäärä, sitten tuo kokousnumero tällaisena yhdistelmäkenttänä, minkä Kameleon mahdollistaa. Eli siinä on se selite, varmaan termipankista tuotuna tuo termi ja sitten se metatietoarvo, minkä se käyttäjä tuossa äsken antoi sen kokousnumeron. Ja sitten on tuo luottamuksellisuus. Sitten ne on määritelty, että tuo asiakirjan laatijan nimi lisämetatietona. Sitten oli aihe ja pääotsikko. Ja nämä toki nyt sitten löytyy myöskin täältä asiakirjan ominaisuuksista siltä osin, kun ne on tänne määritelty niin tulevaksi. Eli esimerkiksi tuo aihe meni sitten tänne kivasti ja sitten tuo otsikkokin on paikallaan. Eli saadaan metatietoa kyllä määriteltyä niin tulemaan tänne asiakirjalle ja sitten ominaisuustietoihin. Ja nyt sitten kun tätä asiakirjaa lähdetään niin tallentamaan, jos me julkaistaan se Kameleonin avulla, niin täällä hyödynnetään niitä metatietoja myöskin. Eli tässä on se asiakirjatyyppi, tuossa on se otsikko, tuolla on se asiakkaan nimi, jota ei itse asiassa täällä näy, mutta hyödynnetään sitten tuossa tiedostonimen muodostussäännössä. Ja sitten toi kokousnumero ilmeisesti on sitten laitettu tuohon. Ja nyt tähän se Kameleonin hienous on siinä, että useasti asiakirjasta tehdään myöskin PDF, niin me saadaan se PDF tässä julkaistua samalla kertaa ja sitten valitaan sitten sitä paikkaa, että mihin tätä tallennetaan ja pistetään nyt vaikka tuonne myynnin asiakirjoihin ja julkaistaan sille. Eli nyt julkaistaan asiakirja metatietoineen ja PDF metatietoineen. Eli nyt kun me mennään katsomaan sitä SharePoint-päätä, niin täällä on sitten tämä aloituspalaveri 11.8. Sitten siellä on se tiedostonimi, täällä on asiakirjatyyppiä, päiväystä, kokouksen numeroa, luottamuksellisuutta, kerrottu, että mihin asiakkuuteen se liittyy ja mihin projektiin se liittyy. Eli kun sä määrittelet SharePointin ja Teamsin niin, että siellä on sitten näitä metatietosarakkeita, mitä asiakirjoilta on tulossa, niin sitten pystytään SharePointin päässä sitten asiakirjoja niin käsittelemään ja ryhmittelemään ja suodattamaan ja tekemään niille käsittelyä. Vaikkapa siirtämään sitten projektin dokumentaatiota projektin päättyessä jonnekin suuntaan. Eli käyttäjälle pitäisi tarjota sellainen käyttökokemus, jossa hän ikään kuin ymmärtää, että mitäs metatietoa tässä nyt oikein kysytään ja minkä takia kysytään ja mihin se vaikuttaa. Ja tämä on osittain totta kai koulutuksellista asiaa sitten. No niin, nyt sitten jos me ajatellaan, että me haluttaisiin tehdä tästä muistiosta sitten sellainen enemmän projektimuistion kaltainen, niin se homma lähtee varmaan liikkeelle silleen, että me katsotaan ensin, että mitä siellä projektipuolella ylipäänsä niin on, eli miten projektiasiakirjat on niin meillä määritelty ja suunniteltu. Eli projektidokkarista löytyy tuollainen perinteinen ja sitten tuommoinen kansilehdellinen projektisuunnitelma. Otetaan nyt vaikka tuo perinteinen tuohon ensin. Täällä on taas asiakirjatyyppi oletuksena päiväys. Sitten nämä on luottamuksellisia nämä projektisuunnitelmat, niin tuo on oletusarvona, eli on automatisoitu sitä käyttäjälle tuollain. Ja sitten täällä kysytään aihetta. Täällä voisi olla vaikka, katsotaan, asiakirjojen modernisointi, käyttöotto.
Sitten kysytään asiakasyritystä. Tuossa äskeisessä yleisessä muistiopohjassa oli tekstiboksi. Tässä on asiakaslista. Ja tämä lista tulee nyt muistaakseni SharePointista tai sitten CSV-tiedostosta, mutta yhtä kaikki valitaan asiakkuus ja sen asiakkuuden alta tulee sitten sinne asiakirjalle taustalle myöskin muuta tietoa, eli tulee yhteyshenkilö, asiakasnumero ja noita voitaisiin sitten viedä edelleen SharePointiin, eikä käyttäjä valitsee vaan sen ikään kuin avainmetatiedon tuohon. Ja sitten projektin nimi, no, tämä voisi olla vaikka tollainen, ja sitten sillä on joku projektinumero. Sitten tässä kysytään, että minkäs business-alueen projektista on kyse, ja tämä on nyt meidän pilvipalvelupuolelta. Ja sitten pilvipalveluille kuuluu tietty määrä henkilöitä meillä. Ja otetaan vaikka Mäkisen Pekka tuohon niin meidän osapuoleksi. Nyt me saadaan tästä sitten jo aika kivasti asiakirja. Asiakirjan tilaa jotkut asiakkaat käyttää, että on luonnos ja valmis tila ja niin edelleen. Otetaan noin. Ja nyt tällainen projektisuunnitelma, tämä näyttää perusmetatiedolta aika samalta. Eli tähän on pystytty yhdistämään tuo projektinumero-termi tonne. Täällä on aihe ja pääotsikko, mutta täällä on sitten tätä projektiasiakirjalle tyypillistä tietoa. Eli täällä on se asiakkuuden nimi, täällä on sen asiakkaan yhteyshenkilö ja asiakasnumero. Ja sitten on tämän toimittajan organisaatio ja sitten se toiminto, eli tämä oli pilvipalveluiden niin kuin projekti, ja sitten oli se valittu projektipäällikkö täällä. Eli hyvinkin niin kuin käyttäjäystävällisesti pystytään tavallaan ohjaamaan, että ne tiedot tulee annettua. Ja nyt sitten kun ajatellaan sitä, että se asiakirja tästä sitten taas julkaistaan, niin me saadaan sitten sinne SharePointin päähän sitä metadataa tulemaan. Ja nyt kun se on tällaista valintalistalta tulevaa metatietoa, niin se pysyy myöskin yhdenmukaisena sitten täällä niin kuin SharePointin päässä. Eli tiedot tulee tänne. Me pystyttäisiin sitten suorittamaan vaikka kaikki Pekan projektit ja dokumentit täällä kätevästi tai sitten tietyn asiakkaan. Eli tuolla tavalla. Ja sitten tosiaankin, jos ajatellaan sitten sitä muistiopohjan rakentamista, että siitä lähdetään tekemään projektimuistiota, niin sitten voitaisiin mennä katsomaan vähän tuonne ylläpitopuolelle. Eli meillä oli silleen, että Help-sivustolta saa kovasti ohjeita kaikennäköisiin asioihin. Täällä admin user puolella niin on vaikkapa portaalin datapuolta ohjeistettu metaryhmiä, listoja, termejä, eli vähän niin kuin se kokousnumero tai projektinumero, niin se oli termeinä otettu tänne. Sitten täällä on datalähteitä, eli määritellään, että mistä ne listat sitten oikein tulee. Ja me tuetaan nyt tällä hetkellä 3 eri vaihtoehtoa, eli CSV-tiedostoa, eli vähän niin kuin tuolla Exceli, ja sitten SharePoint-lista, niin sieltä voidaan ottaa dataa, ja sitten on Dynamics CRM-integraatio. Ja ideana on se, että datalähteitä perustetaan sinne portaaliin, ja sitten niitä datalähteitä otetaan sitten näissä metaryhmissä tämmöiseen data-driven metatietoina sitten käyttöön. Eli tässä on tietty järjestys, että ensin rakennetaan niitä datalähteitä ja mietitään, että mistä se data voisi tulla, ja sitten määritellään tyypillisesti metaryhmä, ja sitten metaryhmä otetaan käyttöön sitten asiakirjamalliluokassa niin kuin kategoridefaulttina, ja sitten edelleen tarkemmin niin kuin siinä yksittäisessä asiakirjamallissa, vaikka siinä meidän projektimuistiossa. Eli nyt sitten, jos me mietitään täällä portaalin puolella,
varmaan täällä mennään nyt täältä Wordin kautta. Eli siirrytään tuonne portaaliin ja lähdetään katsomaan sitä meidän muistiopohjaa ensin. Eli täällä perusasiakirjat kategoriassa eli luokassa, niin täällä on tietyt kategoridefaultsit, eli oletusarvot, ja täältä löytyy nyt sitten metatiedoista niin nämä metaryhmät, mitä tänne on poimittu, eli noi perusmetatiedot, sitten tuo numero, yhdistelmä, otsikkotiedot ja sitten perus asiakas- ja projektitekstikentät. Ja nämä oletusarvot nyt sitten näkyy täällä tämä oli perusasiakirja, mutta sama juttu on täällä kokousasiakirjan puolella, samat oletusarvot on täällä. Niin mennäänpä katsoa. Eli tätä muistiopohjaa, niin täällä on sitten määritelty näitä metatietoja sillä tavalla, että tosiaankin nämä metaryhmät on poimittu tänne. Nyt ne on tuolta kategoridefaultseista suoraan linkitettyinä, ne tulee tänne automaattisesti. Ja nyt sitten tosiaankin, kun tämä asiakaskenttä ja projektikenttä on tällaisia tekstikenttiä, niin se ei ehkä ole ihan kauhean yhdenmukaista sitten se arvo, mitä sinne tulee täytettyä. Niin siinä mielessä sitten täällä, jos mennään katsomaan sinne projektidokumentaation puolelle, niin täällä sitten taas esimerkiksi tässä projektisuunnitelmassa niin metakentät onkin hiukan eri tavalla rakennettu, eli täällä onkin tällainen customers CSV-tiedosto, mistä haetaan asiakaslista ja asiakkaan numero ja asiakkaan yhteyshenkilö. Eli tämä CSV-lista on sillä tavalla parempi, että sieltä tulee sitten niitä arvolistoja. Ja se itse CSV-tiedostoni on määritelty täällä. Jos mä sen tuosta downloadaan, niin huomaatte, että tämä on ihan tyypillinen tällainen Excel-tiedosto, CSV-tiedosto, ja siellä on sitten toi asiakkaiden nimiä. Eli ei ole sen kummaisemmasta asiasta niin kuin sen kyse. No, nyt sitten, jos ajatellaan sitä projektimuistiota, niin täällä projektidokumenteissa niin meillä on tässä projektikategoriassa on valmis oletusarvo, eikä tänne on mietitty se projektien ikään kuin tietomalli, että tänne tarvitaan projektitiimiä, tänne tarvitaan asiakaslista ja niin edelleen. Eli täällä on jo mietitty, että mitä hyvää siinä projektiasiakirjassa pitäisi olla, eli tietomalli on mietitty. Ja näin ollen, nyt kun me mennään täältä muistioista, kokousasiakirjoista kopioimaan tämä muistio ja nimetään sitä, että tämä on projektimuistio ja tallennetaan, niin me voitaisiin tämä siirtää nyt sitten tuonne projektien alle. Eli siirretään tuonne ja kun mennään sinne projektikansioon, niin täältä löytyy nyt projektimuistio ja tälle projektimuistiolle tulee automaattisesti tämän projektikansion tietomalli. Eli tämä on nyt se Customer CSV-lista ja niin edelleen. Eli käytännössä nyt me mennään kokeilemaan sitä projektimuistiota, että miltä se oikein näyttäisi. Mennään Chameleonin puolelle ja lähdetään tekemään täältä projekteista projektimuistiota. Huomataan, että siellä on asiakasyritys tulee tuolta. Otetaan tuosta tollainen asiakas ja sitten projekti X ja projektin numero on tollainen ja
Sitten otetaan taas toi Mäkisen Pekka tonne. Toimitaan se. Ja sitten asiakirjan tila on luonnos. Ja kirjoitetaan vaikka vaan noin aihe ja otsikko. Me saatiin periaatteessa sille muistiolle se tietomalli. Täällä on nyt edelleen täällä on projektinumero ja tämä löytyy täältä aihe ja otsikko. Nyt ne projektin osapuolet, asiakas ja sitten se projekti yhteyshenkilö meidän puolelta, niin ne täältä vielä puuttuu. Ja nyt kuitenkin kun se tietomalli on siellä taustalla, niin nyt kun me lähdetään tätä tallentamaan, niin tämä saa sen tallennuksen, mikä siellä projektidokumentaatiokansiolle on tehty. Tiedostonimisääntö tulee pitkälti sieltä ja me päästään nopeasti julkaisemaan se. Ja me saadaan se tietomallin mukainen metadata menemään sitten tuonne SharePointiin saakka, vaikkei sitä projekti tästä toimintoa tai projektihenkilöä asiakasta näytettykään siellä itse asiakirjana, silti se löytyy sitten tietysti täältä metatiedosta. No, me haluttaisiin varmastikin, että se näkyisi siellä projektimuistiollakin, niin siinä mielessä me voitaisiin lähteä nyt editoimaan tätä projektimuistiota, eli avataan Content Toolilla projektimuistio editoitavaksi. Ja sitten täällä me voitaisiin tehdä vaikka tälle asiakirjan alkuun vaikka sellainen, että laitetaan tänne asiakas pois päältä. Asiakas ja sitten poimitaan täältä metatiedosta sitten sen asiakkaan nimi tonne. Ja sitten otetaan tänne vielä sitten ottaa tuoda tyyleistä ton normaalin tähän. Se on ehkä vähän kätevämpi. Niin otetaan tänne sitten vielä se toiminnon nimi, jostain syystä meidän oma organisaatioyksikkö tonne. Ja sitten päivitetään tämä sisältö, projektimuistion sisältö. Ja nyt sitten kun sitä projektimuistiota seuraavan kerran kokeilee, niin meillä on täällä sitten projektimuistio ja pakataan asiakasyritys, otetaan toi sama tonne toiminnoista, valitaan vaikka taas toi pilvipalvelut ja niin edelleen. Niin nyt me saadaan sitten sinne asiakirjalle tulemaan sitten sitä tietoa. Ja nyt jos sitä lähtee sitten täällä käyttäjä muuttamaan jälkeenpäin, että ei se nyt itse asiassa ollutkaan pilvipalveluiden projekti, kun se liittyykin ohjelmistokehitykseen, tulikin kehitysprojekti sitten. Saadaan tietoa muutettua. Eli jos on valmiit tietolähteet määritelty ja sitten noita metaryhmiä hyvin mietitty, niin metatiedon tuominen sinne asiakirjalle ei ole kauhean hankala asia ja sen saa sitten täällä kivasti käyttäjälle tuotettua. Ja sitten kun nämä metakentät voidaan määritellä sillä, että niissä voi olla pakoisuutta tai niitä piilotetaan käyttäjältä, että ei tarvitse ollenkaan täyttää, jos se on joku vakio-oletusarvo tai se voi ottaa read-only-tilaan, niin sitä metatietokokemusta voi sitten aina vähän säätää. Mutta tämä nyt tällaisena yhtenä case-esimerkkinä siitä metatietojen käytöstä. Ja ehkä se yksi vinkki, mitä voisi vielä tässä miettiä tavallaan, että nyt kun nämä metatiedot on tällaisia, että niitä pitäisi muuttaa täältä kamerin
niin kuin tiedotoiminnon kautta, kun siellä on listoja ja niin edelleen, niin ehkä sitten voisi olla hyvä jopa merkata niitä metakenttiä, tai että toi metakenttä on sellainen automatisoitu, jota pitäisi hallinnoida vaikka Communin kautta. Samaten itse asiassa on tuokin. Ja päivämääräkin muutetaan Communin kautta. Niin, niin näitä tietysti voi lähteä ohjaamaan tälleen. Silloin käyttäjä ehkä paremmin hoksaa ja sä voit kouluttaa, niin kuin, että jos sä haluat muuttaa asiakastietoa, niin meppä tuonne tiedot kohtaan ja vaiha sieltä sitten asiakkuus. Niin, mutta tätä metatietokokemusta niin kannattaa koko aika tarkkaan miettiä sillä, että sen pystyy hyvin viestiin käyttäjälle ja saa sitten yhdenmukaista metatietojen ylläpitoa. Mutta tämä nyt tällä kertaa, ja sitten tosiaankin myöskin tästä webinaarista niin tulee sitten oma nauhoite tänne webinaarikokoelmaan tänne meidän nettisivuille. Sitten katsotaan seuraavia webinaareja, että miltä sitten näyttääpi. Tällainen tällä kertaa ja jatketaan ensi kerralla. Mukavaa kesälomien jälkeistä työsarkaa. Kiitos paljon. Moi.